kuudennesta lähdöstä käyntiin tuota 7-6 peli, täti divisioona finaalia, Lions lähtö, ryhmä kylmäverisille 2100 metriä, lähtö on käsiolman mukainen. Lop 6, tuota, Shooty Sections first avdelning, Lions loppet, linja lop för kalbrudika, he startoivat vuotuisen 100 metriä, loppet Jörs programmeli. Lähtö on liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 7 tarun tuulilaukkaa lähtöön. Hyvin liikkeelle 3 äänestäjää. Se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. 4 eikin toiveen johtavan rinnalle. 1 villikunku tulee johtavan takana. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Ja 4 eikin toive kyselee kärkipaikkaa numerolta 3 äänestäjää ja vauhdilla mennään. Kärki kaksikko johtaa muita 10 metrillä. 1 villikunku tulee pääporukossa ensimmäisenä. Takanaan 9 vihin mahti takajoukkoihin pakitti. Puolestaan 8 Pireus ja vauhdilla mennään edelleen. Ekin toive prässää ja äänestäjä vastaa. Avauspuolikas on 16,5 näihin olosuhteisiin. Hurja väliaika on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja 3 äänestäjä on puolustanut johtopaikan. Nyt 4 Ekin toive tyytyy sen tahtiin ja vauhti selkeästi luonnollisesti hiljenee ja pääporukka tavoittaa. 1 villikunkku on 3. sisällä. 2 tähän toivomus vetää toisen radan letkaa. Takanaan 10 pyöryllän parooni. 3 ulkona 5 AT eka. Sen takaa 4. ulkoa 6 rokimmaksi. 3. kohti kärkeä. 9 vihimahti 4. sisärataa pitkin. 5. 11 varjomanni. 6. 12 teijäs ja etusuoralle tullaan. Avauspuolikas siis 16,5. Katsotaan 1000 metrin väliaika ja se on 25.03.3 ja 5 toinen puolikas eli lönkötellen ja viimeinen kierros käynnistyy. 2 tähän toivomus on johtava rinnalla. 6 rokimmaksi hehkuttaa 3. toisessa ulkonaan 10 pyörylän paroni. 4 eikin toive johtavan takana. 1 villikunkku 5 ATK on 3. pari. 4. pari 9 vihin mahti 7 tarun tuuli. Tallikaarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin. 11 varjomanni 6. sisärataa pitkin 7. 8 Pireus ja viimeisessä ulkona 12 Tejas viimeistä kertaa takasuoralle ja 3 äänestäjä johtaa. 2 tähden toivomus, joka on lähdön pelisuosikki, haastaa rinnalla. Näin ne kakkos- ja ykkössuosikki rinta rinnan. Johtaman takana on 4 ekin toive. 3. hehkuttaa kärjen rinnalla puolestaan 6 rokimmaksi. Sen sisäpuolella toisessa ulkona 10 pyörylän paroni. 29.5 kolmas puolikas ja laukka numerolle 6 rokimmaksi. Viimeiset 500 metriä käynnistyy. 3 äänestäjä oli kovassa avauksessa mukana. Sen rinnalla 2 tähän toivomus. Äänestäjältä keuloja alussa kyselyt 4 ekin toive vaan niin johtavan takana. 10 pyörylän paroni toisessa ulkona. Ja kärkenelikkoa tavoittaa 5 AT eka. Pyörylän paroni ei pysy enää numeron 2 tähän toivomus tahdissa. Näin 4 ekin toive pääsee nostamaan toiseen ulos, kun käännytään roppusuoralle. 2 tähän toivomus saa yliotteen johtavasta numerosta 3 äänestäjä, mutta 4 ekin toive tulee toista rataa pitkin. Ei pysy tällä hetkellä tähän toivomuksen tahdissa, kun 100 metriä matkaa maaliin. 2 tähän toivomus johtaa. 4 ekin toive tulee myöskin hyvin on kakkosena laukka numerolle 3 äänestäjä. 1 on 2 tähän toivomus. Viimeiset 500 metriä, 21.5, siistä Femmunrameettäärä Tsykuet Femme. Seuraava lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttar Tilde Filering Lopshu.
Lähdön 6. Voittajaksi vahvistetaan numero 2 Tähen toivomus. 25.0 voittoaika. Lähdön 6. Lions Lähdön tähtidivisioonafinaalin voittaja on suosikki numero 2 Tähän toivomus. Taisto Rautiainen on Tähän toivomuksen valmentaja. Pauli Raivio ja Teri Talli Hankasalmelta omistavat. Pauli Raivio valmentaja Henri Bolström oli ohjaksissa. 25.0 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja voittajaa onnittelemassa Lions Vermo-toimikunnasta Kari Maukonen, Klaus Laavainen ja Mikko Mäntynen sekä B-piirin kuvernööri. Täällä on pikkuisen kuranen mies, nimittäin Henri Bolström, mutta ei anneta se haitata. Tule Henkka tuohon, kamera kuvaa tuolta noin. 16.5 avaus. No joo, että se oli kyllä tosi kova. Tai tuntukin, että me lähdin pari megametrit lähdin reippaasti, mutta ei mulla ole lähtenyt läheskään niin kovaa, kun enkä halunnutkaan lähteä niin kovaa satsaamaan, kun vähän epävarmallisessa alussa, mutta kun tiesi, että tämä menee kuitenkin johtavan rinnaltakin hyvin ja homma oli kyllä koko ajan hyvin hallussa. Se nimittäin näytti siellä auton takana siltä, että nyt saattaa se laukkakin tulla. Se oli aika, se oli tuossa autoperässä se oli tosi epävarman tuntunut ja kyllä sitten parani, kun vauhti kiihtyi, mutta en sit uskaltanut ihan täysiä lasautta, eikä myös pystynyt kyllä noille vastaamaan muutenkaan. Ja tällainen keli, niin ajattelin, että ajetaan vaan riskisti sitten rinnalta. Olitko sen jälkeen, kun avauksen kuulit, niin miten varma voitostasi? No kyllä toiveet nousi koko ajan, kuitenkin kovan purut ja ajavat 16 tuossa tällaisella raalla, niin kyllä se meitä auttoi paljon. Pitikö päätöspuolikkalla yhtään ajatella sitä, että täytyy pitää pakettia kasassa vai luotitko siinä ihan täysin omaa? No kyllä me luotiin hevosia kyllä paljon, että korotkin se voitti. Mutta Hannu on mennyt vähän kattelin tuolla viimeisessä kurvissa ja Hannu kun saikin sitten tilaa minun perään, niin sitten siinä samassa löysisi menolle, että voitti kyllä sitten aika varmasti. Eli Ekin toive, kyllä olivat hyviä nekin. Oli loistava, oli Ekin toivekin, että tuommoinen avaus ja tuonne tuolla tuli maaliin kuitenkin kova lopetus, niin oli kyllä loistava sekin. Samoin äänestäjä harmi, että laukka tuli loppu suoralla. No Tähän toivomus, mitäs tykkäät nyt hevosesta? No joo, se koko ajan kehittyy ja ei tästä voi olla tykkäämättä. Tämä on ihan huippuhevonen ja kunhan vielä vähän saa rutiinia, että varmistuu pikkasen tuohon lähtöön ja tällaisella lailla, niin tämä on kyllä tulevaisuuden hevonen. Onnea Henri. Kiitos paljon. Pauli Raivio, mikä fiilis? No fiiliksi tämä on hienot, mutta tuossa rupesi tuntumaan, kun nykäsin nuo kengät pois ja rupesi sitten ihmettelemään, että perskatti, jos se onkin vähän liukas tuo sisäpuoli ja tuli vähän kummia ajatuksia välillä, mutta taisi se sittenkin olla oikea ratkaisu. Niinpä, mitäs tästä nyt eteenpäin, minkälaista kautta toivot? No kylläkään me sitten käydään ensi lauantaina, jos ei mitään negatiivista tuu siellä Porissa sinne Satakunta ajoin senioriin, niin käydään kokeilemassa siellä. Kun näille tämmöiselle hevoselle nyt on, kun tuo 80 000 meni rikki, niin lähtö ja huonosti, mutta pitää ajaa siinä vielä pääsee ajamaan ikäsiä vastaan. Ihan kauhean kaukana ei ollut, että olisit jo ilmoittanutkin avoimen lähtöön. No joo, ei vielä kumminkaan. Katsotaan, kun tämä oli 23. startti vasta hevoselle, niin edetään pikkuhiljaa, että ei ole semmoiseen mitään hirveätä painetta, että niitä kerkii ajaa vielä myöhempinä vuosinakin, jos on se kerta suotu. No eikä tästä mitään välivuotta tule, kuten usein 6-vuotiaalle? No ei, mä katsoin, että Mikkelissäkin on joku 125 000 joku bonuskierros vapuun päivänä silloin, että 7.1. Että totta kai näitä on koitettava nyt pommittaa. No niin, onko tässä Pauli Raivio sinun toistaiseksi paras hevosesi? Vai menekö Elisi sinun edelleen? Kummatkin on hyviä. Vai Visul? No Visuli nyt on vielä omassa sarjassa. Näillä ei ole puolta rahaa siihen, kun silloin oli 230 000. Tämä vielä näihin kuulee se 120 000 tienata, että siinä on tekemistä. Ja tunnepuolellakin voi olla aika vaikea astua sen saappaisiin. No joo, se oli oma kasvatti ja oli hieno hevonen kaikin puolin. Teki terveen kilpailu-uraa siihen päivään sitten, kun sen päättyikin. Ja viimeinen kysymys, ketä kuuluu Teritalli Oy:hyn? No, Teritalli Oy:hyn kuuluu Jyväskylästä Kari Hintikka. Meillä on ollut pitkään yhteisiä hevosia. Tuisku Topi
oli Kari ensimmäinen hevonen, mikä tuli mulle. Tai oikeastaan IP Vipari taisi olla, ja sitten tuli Tuisku Topi, ja siinä sitä yhteistyötä nyt on mennyt. Ja Sanna Manier tietenkin kuuluu tähän kolmantena tähän meidän porukkaan. Onnea myös heille ja sinulle. Kiitos. Pauli Raivio tuli Hankasalmelta valloittamaan Vermo. Onneksi olkoon, tähän toivomus. Esittelyyn 4 minuuttia. Defilering on 4 minuutter. Lähdön 6 vahvistettu tulojärjestys on 2-4-10. Tvo, fyra, tie, Onyxfölden i mål. Muistutellaan, että seuraavasta lähdöstä 7 käynnistyy tämän päivän kaviovakio. Kaviovakio siis lähtöihin 7-12. Peliaikaa on noin 7 minuuttia, eli kello 15.50 asti. Ja ainoalle täysosumalle on tänään jaossa bonusrahaa runsaat 16 000 euroa. Esittelyyn 2 minuuttia. Defileringom 2 minuuttar. Ja Toto tulos lähdöstä 6. Voittajakerroin 2.02. Sijakertoimet 1.38, 3.13 ja 2.22. Kaksarikerroin 12.22. Lähdön vaihto 29 307 euroa. Ja tietoja Toto 7.6. Avauskohteen voittaja numero 2 Tähän toivomus oli suosikki. 48-58 olivat peliprosentit ja rivin arvo ensimmäisen kohteen jälkeen.